Ja tervetuloa seuraamaan Foktorin erittäin eeppistä setup-videota. Pysykää kanavalla. Terve! Se on Foktor tässä ja nyt mä aion näyttää teille paljon puhutun setup-videon 2015, eli eiköhän lähetä. No niin, eli siis tässä on mun pöytä. Se on tossa noin niinku kaiken keskipisteen. Siinä on mun kone. Se on hyvä tietokone, vieläkin toimii. Sitten tossa on mun tuoli. Se on tässä pöydän edessä. Se on hyvä tuoli. Siinä on mun näppäimistö. Siinä on mun hiiri. Siinä on mun hiirimatto. Siinä on mun eka näyttö, semmonen vähän isompi. Siinä on pienempi näyttö. Samat näytöt on vieläkin. Siinä ne on. Sitten siinä on mun webcami, sama kuin viimeksi. Se on vieläkin toiminnassa, aivan hyvin toimii, mahtava. Tossa on tölkkejä, ne ei oo ainakaan kaljaa, mutta siinä ne pysyy. Siinä on mun Xbox 360 ohjain, kaikessa komeudessaan. Tuossa on seinä, sitä mä tuijotan aina kun mun elämällä ei ole sisältöä. Tässä on mun anime-juliste. Siellä on tissit siinä. Siinä on mun oma seiffi seinällä. Sinne mä pistän aina kaikki mun paljon puhutut YouTube-massit, eli miljoonat eurot. Siinä oli mun setuppi 2015. Kiitos kaikille, kun katsoi. Muistakaa jakaa kaikkialla ja tehkää musta multimiljardööriä. Hei hei. Mä eikö ihan ottaa? Oi vittu. Joo, eliks.